Peliko! Mä menen tähän näin. Sieltä voi tulla siis naatti sinne. Osuma! Hyvä oli! Hyvä oli! Ah, perkele, kun siinä on väli. Osuma! Osuma! Poskee, satana! Ei haittaa! Kuulu asia. Täällä näin. Tänne näin. Siinä on yksi, tuolla on toinen. Tuossa oli yksi tosa noin, mutta ei tota. Kaks pois pihalt! Vaadi mun selkää täältä. Kaks pois pihalt, Peksi. Pentti, onks vielä? Pentti! Pentti! Mä etin kykyä pomppia vielä. Missä on? Hyvä.
Mä koitin ampua toistoverin kuorolta ajut ennen. Kolme pois täältä. Tuntuu.